No niin, morjesta! Se on Teri täällä näin. Tervetuloa Garden Warfarein pariin. Ja kukaan ei varmaan kuulu mitään uutisia. Hei hetkonen, siinä tulikin uutinen. Garden Warfare 2 beta. Pelaa betaa. 14 päivä viiva 18 päivä. Come and join in the fun. Elikkä ensi viikolla 14 päivä. Jos mä nyt oikein katsonut, niin se on torstai se päivä. Torstaina alkaa Garden Warfare 2 Multiplayer Beta, ja jos haluatte käydä sen katsoa se traileri, niin se on mun viimeisin video, eli viimeisin edellinen video, mä pistän senkin tohon descriptioniin, jos haluatte käydä sen katsomassa kautta olette ette ole nähneet sitä. Mutta mennään pelailemaan Garzagreyardsia jollain hahmolla. Rivisaa hölmö! Team Vanquishia pelataan sittenkin, koska hei, miksei tekstuurit lataa? No niin, pikkasen jäljessä. Team Vanquishia tässä Dual Junctionissa ja kerrankin on päivämappi ja nightmappi. Meni taas niinku black screeniin toi, kun yritti mennä Gardens and Graveyardsiin. Niin, mä yritin varmaan kuin 5 kertaa joinaan ja mulla palosi sitten hermot, niin mä vaihdoin tähän näin. Katsotaan, tätä oli ehdotettu itse asiassa tätä näin. Mä en ymmärrä, miksi mä en oo pelannut tällä marinebiologistilla ollenkaan. Tai oon mä täällä nyt jossain vaiheessa pelannut, mutta silloin kun peli julkaistiin, niin silloin mä pelailin täällä aika paljon. Kumman peränä menee? Ui. En kummankaan peränä. Käytän kukkasen kimppu. Tää on todella hyvä karakteri. Tää oli vissi aika OP silloin, kun peli oli uusi, niin tää jouduttiin vissi vähän nerfailemaan. Mutta kyllä se niinku kemisti vielä niinku tässä näin niinku parhaudessa. Mutta tää on niinku hauski hahmo. Tästä lähtee tää mukava ääni, kun täällä ampuu. Tää kalat vaan lentää minne sattuu ja hetkinen, onko maanalla on vissiin joku. Terve! Vähän kaloja! Ui, 4 killstreakki. Kaloja vaan lentelee. Mä tykkäsin tästä tosi paljon niistä trailereista, kun se niinku teleporttaa kaktuksen eteen ja sitten rektaa tällä aseella sen. Ja sitten oli se, oliko se joku TV-mainos vai mikä se on, mistä se niinku vähän niinku aidosta elämästä otettu niinku, että siinä on 2 sotilasta ja sitten yksi löytää tämän Dolphin Blasterin ja sitten rupeaa ampumaan silleen. Sitten toinen sotilas. Mistä sä löysit tommosen? se on paras traileri varmaan GV1:stä. Mutta hei, ensi viikolla GV2. Multiplayer beta. Vitsi, siinä trailerissa se niinku, mikä se oli, Kernel Cornin se kustomointi oli niinku todella hiadon näköinen. Se näytti semmoselta niinku agentilta tai semmoselta etsivältä niin sanotusti. Siis todella hieno, en mä tiedä, onko se niinku, mun mielestä on kustomointi, ei oo variantti. Tänään niinku seilaa edes takaisin tässä näin. Ne ei huomaa meikäläistä ollenkaan. Ui kamala, no nyt joku huomas. Damn, iso toi, mikä tää on? Räjähdä. Ei, mä sanon healthia takaisin. Se oli, mikä se oli? Perriblast, se oli perrisuutteri. Toi tekee niin paljon tota splasteen näkee. No, ei parannettukka. Hihihihihi. Katsotaan muuten mitä siinä petassa tulee olemaan. Siinä tulee olemaan Herbal Assault, eli toi, että Plantsit hyökkää ilmeisesti, niin mä ainakin lukee tossa. Kyllä, Plants on the attack this 24 player game mode. Okei, elikkä siinä 24 pelaa. Onks näissäkin muuten 24? Kai näissäkin on 24. Totta kai sieltä tulee tää Gardens, tai toi Gardens and Graveyards mode kanssa. Ja sitten tota, siinä tulee ainakin toi Team Vanquish. Mitä muuta täältä tulee? Ei täällä ainakaan sivulla. Täällä näette sivulla lukee nää tiedot, että mitä te... Vanquish Confirmed, Gnome Bomb ja Superbination. Elikkä aika paljon pelattavaa tulee niinku loppujen lopuksi. Tossa on niinku varmaan enemmän sisältöä, mitä tuossa Star Wars Battlefrontissa on pelattavaa. Ja mun mielestä level capkin taisi olla joku, olisi 200 vai 300. Toi pisti toi Twitterissä pelin tekijä. Ei terve. Enemmän pelattavaa kuin Battlefrontissa. Älä kutita meikäläistä. Nope. Hehehe, kaktus otti turpa. Piru viheköydessä näitä potaattimiinoja. Otetaan ne pois, noi. Jau. Mitä muuta siinä trailerissa oli? Siinä oli niinku toi
Mikä se on? Yeti Jumper. Sekin näyttää niin coolilta. Cool ass motherfucker. Se näyttää niinku niin pirun hieman, että se syö sen food solderin siinä. Se traileri oli niinku niin hyvä. Niin hyvä. En ois usko, että sit ne, tai niinku toi beta tulee. Beta tulee näin myöhään, että ois luullut, että se olisi vähän aikaisemmin tullut. Piru viekö. Ja ensi viikolla ei tule enää sitten GV1:stä, vaan tulee GV, tai sitä betasta muutama video. Mä yritän saada torstaisin, mutta mä en tiedä yhtään, että mihin aikaan se tulee tonne PSN Storeen. Se riippuu sitten ihan siitä. Ui kamala, mä kuolen ihan justiinsa. Räjähdä, noi. Nope. Nyt karkuu. Ei, täällä ei ketään. Täällä ei oo ketään. Ei katolla näy ketään. Se tulee mun perässä. You are going to get wrecked. Tosiaan torstaiksi yritän saada video, mutta se riippuu nyt ihan siitä, että milloin se sitten tulee sinne. Jos se tulee heti yöstä PSN Storeen, niin mä pystyn siitä tekemään torstaiksi videon. Muuten tulee sitten perjantaina. Ja sitten varmaan lauantaina striimaillaan sitä myös. Semmosta. Tulivat paljon asioita GV2 liittyen. Damn, saan paljon sitä. On täällä jonkun verran. Ui, kamala kun pamahti. En mä kyllä mitenkään reagoimaan. Miten se teki noin paljon damagea? Se osuu varmaan meikäläiseen tarpeeksi monta kertaa. Siis direktinä osui muutaman kerran. Siitä mä tarkoitin. Näistä tonne hakee kaikki kämpperit pois. Täällä on paljon ollut taas tämmösiä joulunuupeja. Niinku esim. B-shooter pelaa tossa noin, niin ne niinku menee koko ajan tohon Gatling modeen niinku tosta ihan niinku sentin päästä. Nope. You can't eat me, Oi. Count jumpula. Huti. Mä tapoin kukkasenkin vahingossa siitä. Ei. Ja se jumper nyt on. Hei, mä halusin jumperin, mutta mä kummottaa, että missä hitossa se on. Kai se meni kuolemaan. Ainakaan assistia mä mun mielestä saan. Mä sitten tsekkaa tonne noin. Älä vaan sano, että ei sieltä jumperi tulee. Siihen se oli, mitä ihmettä. Die, noin. Hyvä pojat. 10 vanquish to go. Ei enää paljon. Tää se on vähän keskeneräinen. Boks! Mä revaavaan sit, jos mä saan tän hengiltä. Ai! Noin. I will revive you. Ei! Miksi respawnasit? No. Miksi teit sen? Ei noin sattea. Jos näet scientisti, niin se tulee ihan varmasti jelppimään sua. Wihihihi. Voihan mä yrittää tietty, jos ei se tuu PSN Storea, jos se tuli se Xbox Live, niin mä voisin siitäkin tehdä. Tai mä voisin tehdä siitä joku vertailuvideo, että wow, mitä eroa näissä grafiikoissa on? Ei mitään. Vitsi, kun täällä on 7 lippaassa. Otas vähän siitosta. Ohohoi. 4 killstrikki siihen loppuun vielä. Bye. 50. Damn. 15. Näistä tulee niin vähän rahaa. Nää niinku pitäis vaan pelaa sitä kahdessa graveyardsia. Toivottavasti se jossain vaiheessa rupee toimimaan. Voin taas massia grindata. Otas muutama paketti. Otetaan näitä. Näistä saa skipstareja. Yhdenkin skipstaria anto meikäläiselle. Yes. I'm so happy. Mitäs täältä tulee? Tuleeko kymmenen? Ui, sieltä tuli 10! Sen tietää heti, kun se tulee niinku viimeisenä toi skipstart, niin niitä tulee paljon enemmän. 5. Aika hyvin. Aika hyvin tuli. Mä sain 16 skipstaria noista. Nice. Siitä saa yhden leveli. Minä pelaan Plantsellä. Kokeillaan piruttaa sitruskaktusta. Tälläkään vähän aikaa taas pelaillu. Ei, piru vietä, ei vissiin tulla meikäläisen eteen. Nyt mä saan ekaa tappoa. Mä saan mennä kämppimään tonne ylös. Katsotaan nyt joku muu vielä mun tapo. Oo, siinä! No! Oo, se vie meikäläisen tapo. Eikä! Mä en oo valmis kuolemaan. Mä olin liian nuori.
Oikä se sai mut. Hirveet burstit. Ei kyllä pelata täällä. Tää on aivan hirveä. Mä muistan, että tää on enemmän damake. Ei pelata täällä. Vähän tää järkevämpää kaktukseen. Bandit ei. Kamo ei. Future voisi olla ihan jeba. Tää on kyllä niin... Tää on niin hirveen kustomointi. Pistetään täällä niin jotain järkevää. Biker cappi. Mikä organiksit pistetään. Pistetään sille. Tämä pistää sille. Oh my god, en mä saa päättää. Pistetään nää legendaariset. Noi. Nyt näyttää hyvältä. Noi. Biker cap. Tää on kyllä gangsterin näkönen nyt. Kokeillaan tonne charke. Ui kamala, siinä menee vihollinen. Bam, son! Piu, piu, piu. Ei saa hyppiä karkuun. Noi, nice. Sä meikäläiset pääse karkuun. Oho. Charki taas päästi vahingossa liipasimesta. Ylitte. Eiku mitä se on. Ylitte kun... Irti. Oi. Ei mahda mitään nää zombit meikäläisille. Osu. Ei lataa nopeemmin. Piru viekö pappa zombia vai mikä se on? Näyttää ihan papalta. Ei se pärjännyt mulle. Kyllä se on karakterista aika paljon kiinni. On se kyllä pelaajastakin, että... Miten tota noita... Tappoja saa? Vitsi mä en saa sitä All-Staria. Mä tein kyllä aika paljon lämää siihen. Damake. Onko taas nyt? Bam! Ei se ei just lähti karkuun. No. Ei se kutittaa meikäläistä. No. Sarkitaan tää näin. Ja... Siitä! Ei osunut se charkesotti. Nyt se All-Stari suuttu. Come here you. Yes, mä sain se. Noop, ette tuu tänne. No niin vähän heltti. Oo, mä tiedän, että tulee mun takaa, näin karku. Jui. Mulla oli niin vähän heltti, ei pahtanut mitään. Taas tää jätkä. Juon matas. Miten kattokaa nyt näitä noobeja? Tuohon kun vetää yhden singon, noin molemmat kuolee saman tien. Kai mä menen vielä kolmanneksi siihen niinku seisoon niitten päälle, et joku saa varmasti triplatapo. Tuolla. Noi! Ei saa väistellä! Noi! Tää on kyllä hyvä tota karakteri tähän sopii tähän. Kaikki kämppii täällä katolla, niin voi rauhassa charkella näitä ja sitten päästään irti. Bam! Ei osunut. Oh my god, me hävitään. Mitä? Zombit tarvii 2-5. 2-5. Pysy please paikallas. Oi. Ei, pysy paikallas, mä sanoin. Paikallas. Paikka. Noi. Nice. Yrittääks toi tosiaan meikäläistä heittää? Ei se varmaan meikäläistä yrittänyt. Noi, sikin kun ammutaas toi noin tästä pois. Ei, se huomas mun meikäläisä. Ei, moni hyvä tää. Mikä tää? Et mä voin ampua tällä, ettei mun tarvi tähtää. Tää on niin pieni tää tähtäys tässä näin. Piru viekö, kun muista sanoja? Se on aina kun mä teen video. Mä oon varmaan joku dementia tai joku Alzheimer. Terve! Noo, 4 killstreakki. Hyvä. Hyvä pojat. Toikaan huomannu meikäläistä! Piru viekö. Piti tuoda vähän pakkasta meikäläisen Icebook Cannonille. Eom! Waha! Eli taas uusi katto, mihin mennään kämppimään. Mitä sä riehut, hei? Kaveri, hei! Ei vissi riehuta, vitsi. Sä näytät pelleltä. Millä on joulukuusi päässä? Et näytä yhtään kukkaselta. Hei, haluaisitko kurkkaa sieltä vähän se? Ei, huti. Hetkonen. Se oli se kukkane. Ei huuti. Tää voisi olla sillä, että tää tekee splash damage, kun tää räjähtää samalla lailla kuin plasmapilli. No. Osuhan se. Nice, se oli hieno sotti, se oli ilmassa oikein. Aha, tuli tänne joku scientisti. Tuli tänne saa, ei se on tuolla. Se teki 107, se kuoli niinku laagista. Sekin oli nätti. Nätti sotti. Ne tulee tänne, pois meidän alueelta. Tää on meidän alue. Pääs tänne vähän. Oi. Miinotetaan vähän aluetta. Aha, se tuli tänne näin. Hei, pois meidän alueelta. Juuri noin, ale sieltä.
Ja sinäkin ales. Oi, 107, nice! 3 killstreikki. Haluaisikohan toi kurkata, niin mä tekisin taas semmosen kiva 100 damaken tohon. Onks se afki? Ohoi! 94. Taas uudestaan tohon noin. 5-1. No! Anna mulle tää jätkä ees. Ui, mä lähden karkuun. Enpäs lähekkä. Kurkka sieltä nurkan takaa. Kurkka. Ei. Piru viekö. Tule esiin. Ei, se kuoli. Kukkanen saa sen varmaan. Jupi. Meikäläisen. No, hiilaa meikäläistä. Hiilaa please meikäläistä. Ei sitä chopperia kuin meikäläistä. En mä sua revaivaakaan sitten. Kata toi enää mitä. Ohoi, se oli nätti. 5 kill streak. Voidaanko me voittaa tää? 4-4-4-5. Aika tasasta. Olis tuolla joku. Se kuoli. Missä vihollista? No, piru viekö, ei näy ketään. Totta kai pysty holdaa tuota shottia koko aikaa. Noni, nyt on tuossa katolla. Helppo tappo. Oi. Anna mulle se toinen vielä. No, et paranna sitä. Piru viekö. Noi. 1 tappo meille. Ui kamala, älkää kuolko, please. Oi, oh, jes, me voitettiin. Se oli meikäläisen ansio, että voitettiin. Se oli nätti. Nähny edes koko vihollista. Plants win. Vaikka no joo, on tossa vähemmän noita plantseja. Kyllä. Aivan oikein näyttää kuva. Me mennään, katsotaan meidän statsit. 16-3. Mennään sit pelaa vielä noilla zombeilla. Revistetaan taas hölmöt. Vissi porukka lähti menee. No muutama lähti menee. Piru viekö reitskui tässä. Mä olin liian hyvä. Ei vaan. Garden Center. Tää on kyllä yksi niin sanottu klassikko mappi. Tää saisi kyllä tulla tuohon GV2 myös. Myös. Ja siinähän tulee kaikki DLC. Kaikki lisäosat tulee olemaan ilmaisia. Joten ei tarvitse huolehtia. Kaikki tulee olemaan ilmaista. Kaikki mappipakit ja uudet kustomoinnit. Ei oo mikään Battlefrontti, missä maksaa kaikki. Hei, älä mene karkuun. Kaveri, hei. Oho, kamala, melkein kävelin tuohon noin. Hullu jätkä. No, se meni kuolleen se plasma. Ei, mikä se oli. Aispi. Respawnskohan se tänne? Ei se olisi tullut tykittää mua saman tien uudestaan. Mistä? No nyt se et kuulu ainakin jotain ääntä. Kukkasen ääni kuuluu. No niin, mitä mä sanoin? Oh, mä kuolen. No. Vitsi! Mitä mä hävisin tommoselle? Juan Matas. Pro gamer. Se kyllä pääs yllättämään. Mä luulen, ettei se nähnyt mua, joten tää on niinku mä yllätän sen. Mut se yllätti niin sanotusti mut. Näis uudestaan sinne. Yrittää haastaa se. Missä se muuten on? Tuolla on muuten toi... Ai, Toxic Bee! What are you doing? Noo, ei mahtanut mitään. Ui kamala, varmaan te spammaatte kaikki tänne. No. Box. Kato, ei nää nyt ymmärtänyt missä mä oon. Nohoi. Oi, Doritos sit tähän. Noin. Räjähdä. Nice. Toi oli nätti. Heti Doritos Hill Stationin latautui. Niin, nice. Tripla siitä. Mä autan sua. Moi! Noin ikkä. Kattokaa kuka on pro. Kuka on pro? Näistä ton luokke. Surprise! Noin, mitä tääkin? Yrittää mennä Catelyn modeen tuossa niinku sentin päästä. Noops, hit the floor! Ah, tuolla on se pro gamer. Mennäs haastaan se. Täällä on näitten tiimin paras pelaaja. Rikotaan se kukkane. Oi, terve! Mitä sä teet? Ei toi noin vaan onnistu. Ei. Noi, saatiin kostettua niitten tiimin parhaalle pelaajalle.
Noop. Tuu tänne vähän, tänne näin, että se kukkane ammu. Noin. Sitten mennään tähän näin. Oliks tää joku? Oh, katsotaan, after. Spawnas siihen justiinsa. No. Noin. Mennään hakee tuolta pois. Mitä se tekee ees? En edes huomannu, että mä ammuin sitä äsken. Nope. Oh my god, 9 kill streakki. Mua. Pakko oli antaa pusut siitä. Siitä hyvästä. Nyt mennään sitten tonne toiselle. Ui, kannan sen on jumperi. Tässä on niin huono kanta. On tässä hyvä kantava, mutta tekee niin vähän damakea. Nice, sä sait sen hengiltä. Otaks sä healthia siitä? Ei ku sieltä. Me sinne. Noi. Nice. Kunnon teamplay. Team Vanquish, teamplay. Nyt tänne tuli aika paljon pelaajia, aika paljon biisuutereita, joo. Biisuutereita on niin pirusti, ja kaikki jotain 10-20 levellisiä. Kelpaa mulle. Kato, toi äsken huomannut meikäläistä. Oho, se osasikin jotain. Rahuhaha. Voi hittolainen, mitä nyt haastaa tää näin. Ei, mä otan turpaa tässä näin, joo. Piti ladatakin vielä. Hei, terve. Juan Matas. Piru viekö he sai, mutta jos mulla olisi lippaassa jotain, niin mä olisin tuolla saanut ehkä sen tapettua. Tästä näin kostetaan sille. Noi. Nyt tuli hyvä mieli. Noi. Missä se on? Mä ensin menen tuon alhaalla. Eiku siinä! Sedän luokke tuli suoraan. Noi. Jau. Mitäs siellä menee, kun sä ammut sinne? Ui. Ah, sä yrität ampua tota noin. Noi. Meikäläinen sai se. Terve. Noi. Kyllä meikäläinen dominoi tässä näin. Ei mahtais mirokan meikäläisen mitään. Niitä healttii. Boks. Nähän, ettei tarvitse tietää, että tosta saa healttii. Sitä nyt tohon tommonen heal station. Oh yeah. Missä se kukkane on? Pahamainen kukkane. Oi. Täällä on, kato, Toxic Bee ja Plasma Bee. Moi. Terve. Ei, se ei ottanut osumaa, äsken. Oi. Nyt vähän healttia. Nakkisuojaa tänne. Boks. Ja mikä se GV2 on, tää saa jonkun hiilpiimi, mutta mä en tiedä miten se niinku toimii sillä. Se on ihan samanlainen vissi kuin tuolla kukkasella toi noin. Scientistin hiilpiimi. Mä en tiedä pitääkö senkin builda joku station siihen, että siitä tulee jotain hiilpiimejä. En oo ihan varma miten se toimii. Dyn. No, mihin se lensi? Tohon noin. I will revive you. But only if you give me some vodka. Vähän kalaa siitä. Noi, 7 killstreakki. Noi. Op. Ei, kaikki menee ohitte. Uikamalla. Kuole. Eikä vitsi. 17 tappoo jo. Nice. Nyt menee kyllä yllättävän hyvin. Ei olisi varmaan mennyt Gardens and Graveyardissa näin hyvin. Olettaisi. En tiedä. Tää on tietenkin todella huonoja pelaajia. Ainoa mikä hyvä on toi kukkanen tuolla noin. Mennään hunttaan se. Tule tänne sedä. Ei se ei ollut se kukkanen ilmeisesti. Nice. Ei ollut se oli joku toinen. Nope. Ei, jes me voitettiin. Ei mä ollut kuolla. Jos mä ois kuollut niille. Kerkis mennä teleportti. Huhhuh. Zombies win. 3 peliä voitettiin. Katsotaan sun vielä tarkat statsit. 19 tappo. 19-3. Nice. Kunnon KD:n ratio. Teikaa siinä muuta. Ensi viikolla pelataan sitten Garden Warfare 2 betaa. Elikkä Garden Warfare 1 ei tuu ensi viikolla. Tosiaan, meikä oli Teri. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes.